No niin, ja sit jatketaan. Elikkä katellaan tästä sit vaan vielä tätä videota tonne tasa-asia. Ei muuta. Laita vaan video pyörimään, niin katsotaan löytyykö yhtä mielenkiintoisia tilanteita kuin tähän asti on ollut. Siinä on vitospöydässä päätös, että se jätetäkö vai eikö. Mitkä mietteet sulla on siitä? No kyllä mä yleensä varmaan seepettäisin ton ihan sen takia, että toi on aika kuiva pöytä. Ja meillä on toi kutonenkin tuolla, niin jos sillä nyt jotain suorakompoja on, niin niitäkin on kumminkin jonkin verran vähemmän. Toi on aika lähellä. Oikeastaan se epettäisin vaan, jos vihu se kippaa siihen ihan liikaa, mutta hyvin usein saattaisin myös tsekata. Paljon parempi vastaus saatais, jos tiedettäis, että miten, millaisella rangella vihu defendailee priaa, että miten vaikka se tykkääkö bluffailla turnilla, miten paljon niin kun, vaikka jotain. Jos me tässä tsekataan ja turniin tulee joku kakkonen, niin tykkääkö vihu bluffailla jollain rouvyysillä tässä ja muuta. Mutta tää on aika lähellä. Ja taas toisaalta tolle vihulle taas varmaan ihan hyvä check raise bluffi spotti. Tää on ihan mahdollinen check raise boardi vihulle niin kun ottaa bluffattavaksi usein, koska tää on rainbow ja varmaan se vetotaan aika usein tää tekstu kuitenkin. Tää onkohan mä sitten seepetannuttu vai? On näköjään aika pienesti. Joo, sillä nyt ei. Tää on niin yleinen. Mä tosi usein kuitenkin seepettäisin ton boardin, joten pienet sizingit ois semmosia, mitä itekin käyttäisin. No sit sieltä tulee se. Joo, ja tässä näissä nimenomaan on vähän ikävä, että jos ei ole tietoa, että vihu check raisaa tosi usein, että en niinku, että ei päädytä kolme pettaamaan, niin tossa sitten välillä päädytään kippaamaan paras käsi, mikä ei kovin hauskaa oo. Joo. Yeah. Kutospöössä kippaattiin jätkä 7 offari napilta. Kuulostaa aika tiukalta kipiltä, että itse pitäisin pelata kyllä, mutta siinä varmaan on ollut, että nämä vaikuttaa aika ihme kavereille toistaiseksi. Mä en tiedä, ainakin itestä tuntuu, että omat post-floppiskillsit ei ole niin hyvät, että mä osaan pelaa jätkäseiskoffarin näitä vastaan, jos nämä ottaa molemmat maksuu sitten. No, meillä on kuitenkin positio ja ainakin BB vaikuttaa paistilta. Ja tostakin on 3 kättä small blindista, et itse toki avaisin. Mutta sit se on ihan hyvä peruste tietysti, että jos tuntuu, että post-drop-taidot ei ole vielä niin hyvät. Mutta siinähän ne tietysti harjaantuu pikkuhiljaa, kun pelailee vähän laajemmin rangeilla ja muuta. Niin. Ei ole mikään hirveä iso ero, että kyllä mä nyt jätkä 7 avaisin, mutta sit joku jätkä 4 offeri menis hyviä pelaajia vastaan jo kippiin ja muuta, että ei tosta hirveesti voi huutaa, mutta ehkä semmonen huomio, että noista niinku voi pelata aika paljon käsiä kuitenkin. Yeah. Siellä kutospöydässä sitten MP availee ja otetaan vaan niin kuin näyttää niin maksuu, niin kuin itsekin tekisin kaseilla. Sitten on semmoinen tekstuuri, että vihu hyvin todennäköisesti tulee c-bettaamaan usein. Katsotaan käykö niin.
tällä kertaa päätyy tsekkaamaan. Mitä sä olisit tosta sitten mieltä? No kyllä mä tohon aika usein lähtemässä sitten lyömään. En usko, että toi osuu kovin kova, jos se ei lyö tuo. Tää on semmonen spotti, että vihulla on taas ne niin kuin sanotaan ysit ja kympit paremmista käsistä. Mutta toi on sit semmonen teksturi, että tässä vihu varmaan ottaa niitä SX-käsiä maksurangeen ja muuta. Bettaaminen valuena on ihan ok. En mitenkään aina ja kaikkia vastaan, mutta tuntematonta vastaan, niin eipä se nyt iso virhe ole. Välillä tsekkaisin, mutta en pidä lyödä sitä virheenä. Tää on kuitenkin semmoinen tekstuuri, että S hajottaa tässä hyvin usein kiinni kuitenkin, niin kuitenkin value saatavilla on. Turniin tulee kymppi ja oot sitten tsekannut sen. Ootko samaa mieltä yhä ton? Kyllä mä varmaan nykyään löysin tähän vielä yhden piipun. Jos se vielä maksaa sen, niin sitten ottaisin ehkä riverillä checkbackin. Toi menee vähän... Vähän tota... Vähän... Silleen nihkeempi paikka lyöt esim. S-high kädet, joita jos olettaa, että vihu tsekkoolaa flopin, niin vihu tsekkoolaa flopi S-high käsillä, mikä nyt on käytännössä se hyvin suuri oletus, mikä meidän pitää tehdä, että me voidaan lyödä tää floppi. Niin yeah. Niistä moni sitten kuitenkin kippaa varmaan turnilla. Tai ei ainakaan yhtä usein tsekkoolaa. Ja et sinänsä se value turnin lyömisellä on paljon kyseenalaisempaa, joten mäkin vaan tsekkaisin usein. Sit jos mä pettaan tässä turnin, niin enpä oikein tiiä. Veini tuolla johottelee kolme tai barreloimista. En tiedä, tarkoittaako se nyt kolme barreloimista. Et en tiedä, mitä se sit saavuttaa, kun vaikea uskoa, että mitkään paremmat kädet tippaa. Ja se menee valuena kyllä aika ohueksi. Tykkään kyllä ihan vaan tsekata tässä. Tsekata tässä itekin. Välillä vaan törmätään kuitenkin myös parempiin käsiin sitten näin pelattuna. Myös. Sitten vihu tsekkaa riverin. Minkälaisia käsiä uskot, että vihulla on ja mitä tykkäisit sen myötä tehdä? Mä luulisin, että se on ainakin, tai luulisin, että se olisi kaikki sen jälkikompot lyönyt itse flopilla varmaan aika usein. Koska, tai jos ajattelee, niin mä otan kumminkin tuolla mun rangella hyvin usein maksuja tuohon pöytään. Joo. Ja sitten no en mä oikein keksi. Jos sillä on joku kymppiäksi, niin sen se voisi ehkä pelaa tuolle ja harkitaan check callia. En mä usko, että sillä oikein hirveästi on mitään erikoimpaa kättä tossa. Käytännössä vihun range tässä on mille hävitään, niin on S10, 9-pari ja jotain niinku silloin tällöin jotkut tyyli
flattu täpö tai jotain muuta. Mutta käytännössä siis yleisimmät kädet, mille hävitään, on S10 ja 9 tyyppisiä käsiä. Et sinänsä uskoisin, että ollaan aika usein hyvissä tässä riverillä. Mutta sitten kuitenkin, että meidän lyönnistä tulee riverillä hyvä. No okei, riveröity 7 täpö on myös mahdollinen. Se, että meidän pitää kuitenkin saada niin kuin puolet ajasta maksu huonommilta. Ja mä en tiedä, tuleeko sitä tapahtumaan. Et jos vihulla on tässä vaikka tasku neloset, niin maksaako vihu meidän bettiin enää? En usko. Ja että vihun pitäisi melkein maksaa niillä ja S-hailla niin kuin osa-ajasta, että, tai aika iso osa-ajasta, että valuebetti olisi enää järkevää. Joten luultavasti vaan tsekkaisin tässä sitten riverin. Joo. XXIXX kysyy, että onko tuo tava omasta NL50 anoneissa, että vihut puskee sorttistäkkinsä niin kuin kakkospöössä, eli ton 30 ppt, niin joo, kyllähän sitä näkee vähän kaikissa peleissä noita. Niitä kutsutaan paisteiksi tai hauskoiksi pelaajiksi tai miksikä niitä haluukaan kutsut. Kyllähän niitä nyt näkee ihan joka pöivissä. NL50 tasolla on isommissakin vielä ja varmaan myös pienemmissä. Että ei mitenkään hyvin epätavallista. Viholta kääntyy AQ. Näin se olisi varmaan silläkään maksanut enää, jos oltaisiin lyöty. Aika harvoin. Niin siis joo, pitäisi tietää, että vihu maksaa tolla, että voitaisiin valuttaa riveri oikeastaan. Että. Ja siis, jos vihulla on AQ, niin ei voi sanoa, etteikö vihulla olisi AT-rangessa. Toi käytännössä tuohon Veinin kommenttiin. Mutta siis ei niitä kymppejä mitenkään hirveästi ole. Siinä ollaan lyöty vitospöössä C-betti. Toi Guji on aika lähellä niitä huonoimpia jätkääkskäsiä, mitä mä tässä löysin. Small blindin fattirangessa voi kuitenkin olettaa olevan paljon semmosia hyvin pelaavia käsiä, jotka osuu tohon floppiin. Se ei tarkoita, että mä itse pitäisin niitä hirveesti rangessa, mutta niin kuitenkin näkee. Sitten jos vihulla on jotain pieniä pareja, niin ne kippaa kuitenkin ja muuta. Et toi QJ kyllä varmaan luultavasti löysi, mutta hirveästi huonompia jätkiä en enää löysi. Kyllä, no varmaan jätkäkympin löysi itse tossa vielä. Aika rajoilla noi on tietysti, että turhan noista on hirveesti, mutta tossa vaan semmoinen yleinen huomautus, että ei kannata sokeasti vaan katsoa, että jes, pari lyödään. Joo. Katsotaan, mihin päädytään sillä. Löysin varmaan vähän isommin kuitenkin, kun ton yli puolipotti. Tää on semmoinen tekstuuri, että myös luovuttaisi hyvin usein, että en seebettaisi ihan hirveesti, joten tykkäisin käyttää sen takia vähän isompaa sizingia. Joo. Muuten tässä tulee ykköspöydässä jännä tilanne kanssa. Tossa eristettiinkö me paistiin preflop ja vihu checkshopee isosti. Joo. No sieltä vihu on selkeästi huono pelaaja, niin sieltä nyt voi kääntyä vähän vaikka sun mitä, niin en ois ikinä kippaamassa tässä. Mä muistaakseni kippasin ton. Vai? Vihulla on kuitenkin ihan kaikki lupa pelata vaikka 6x kädet tai S-jätkä tai 10-3 tai mitä ikinä sieltä voikaan kääntyä, niin noin. Siellä on luultavasti hyvin iso rangeja. Laaja rangeja kurkoi aina pelaa tolleen soveemalla. Joten en kyllä itse löytäisi kippinappia tossa. Okei. Okay.
tämä meni mielenkiintoiseksi kans. Joo, toi on tota... Fihu lyö spotissa, jossa sillä on hyvin vaikea olla bluffeja. Ja meillä on aika lähellä meidän rangen kärkeä oleva käsi. Kohauttaisin olkapäitä ja maksaisin, koska Fihu voi vaikka valuttaa huonompaa jätkää, mutta tota, ei tää mitenkään tosi kivaa oo, et ihan yhtä usein siellä on Kogu tyyppisiä käsiä. Niin. Mut maksaisin kyllä siis tässä eka ilman historia niin yhdesti kyllä. Ja etenkin jos näkyy, että Pihu lyö tässä tommosia S9 tyyppisiä käsiä, niin ehdottomasti vaan maksuu jatkossa ja annetaan sille tommonen hauska pelaaja merkintä. Ja tarkoittaa, että kun tossa on nyt, jos me lähes crying callataan second pairillä, niin tossa ei todellakaan value Vihulla lyö. Ja bluffinahan toi on aika tota... järkyttävä. Joten vihulyönti on kaikkineen aika huono, joten siitä vaan merkintä ja sit jatkossa vaan ei kipata ton, ei crying foldata tota vastaan. Joo. Se QJ-käsi flopin pettaaminen on aika lähellä, kyllä mä nyt QJ:n pettaisin tonne chattiin vaan. Siitä oli mielipiteitä suuntaan jos toiseen, niin QJ menis kyllä bettirangeen itellä, mut hirveesti moni muu jätkä ei. Tossa tota kolme petattiinko me kutospöössä UTG vastaan? Okay. Joo, ja sit kolme pelattiin. Joo, ei en, siinä. Tota, on aika usein alkanut maksaa tota blindelta S-kunkkuun nyt, mutta sitten tän oloinen kaveri. Toki tästäkin on 7 kättä, niin ei voida hirveästi olettaa mitään. Niin, että se on 7 kädestä pelannut 3, niin sehän nyt ei hirveästi tarkoita. Kyllä mä tota AK on usein 3 bettaa, mutta se on ihan hyvä, että on tiedostettu se, että tossa on lupa myös flättäillä noita käsiä, jotka menee suht marginaaliseksi. Joo. Ja Veinille, että joo, kyllähän siinä maksuun päädyttiin, mutta hyvähän se on tossa todeta, että Vihulla ei pitäisi hirveästi bluffeja sen rangessa olla, joten käytännössä niin kuin tommoista range vs range analyysiä siihen, että mitä joillain muilla käsillä tehdään, mutta sitten meillä on rangin kärki lähinnä itsellä, niin ei toki olla kippaamassa. Tossa meni turni sökönä meillä, niinkö? Joo, mä hain vähän, tää on kumminkin aika kuiva pöytä. Sit kun se maksoi sen flopin, niin ajattelin, että se voisi innostua lyömään jotain, jos sökötään turni. Tää on tota... Siin. Tää on semmonen spotti, että 3 petataan small blindista UTG:ltä vastaan. Niin hyvää pelaajaa vastaan on vaikea nähdä, että olisi value 3 striittiä barreloja tässä. Koska esim. Kogu vihun kengissä, niin ei varmaan aina maksa 3 bettiä, ei mitenkään riemuiten ota 3 striittiä alas tossa. Ilman mitään historiaa. Joten jos se on value 3 barreloja, tuntematonta vasta, tai jos oletetaan, että 3 barrelia value lyö,
niin sit pitää varmaan tsekkailla jossain vaiheessa. Ja sen voi tehdä flopilla, sen voi tehdä turnilla. Vaikea kuvitella, että haluaisin lyö kahdesti ja sitten tsekata riveriä tässä spotissa. Koska vihon pitäisi kuitenkin ottaa sit kaksi treittiä huonommilla kiinni, ja sit jos ottaa kahdesti, niin miksei ottais suht hyvillä otseilla riveriäkin. Joten sekä betflop että, tai betflop ja check turn että check flop on ihan semmosia linejä, mitkä saa mun hyväksynnän kyllä tässä. Joo. Sitten riverin sizingista. Vihulla on taas semmonen niinku, mä luulen, että vihulla on hyvin usein huonompi käsi. Mutta niitä, ne vihun huonommat kädet on tota, siellä on KGU välillä, mutta ne on usein tyyliin rouvat, kympit. Tommosia käsiä, jotka nyt ei välttämättä näin isoa betsiä maksa yhtä usein kuin jonkun pienemmän, joten mä löysin mieluummin ehkä jonkun 13, koska olettaisin, että se saa vähän useammin maksun kuitenkin kuin tommonen yli 75% potista. Joo. Nyt lähinnä uskon, että voitetaan tässä hyvin usein, mutta haluaisin useammin maksun, niin ehkä jopa 11-12 löysin tässä useammin kuin näin isosti. Joo. Sitten jo S-sillä, S-parilla, niin tää meidän lyönti on parempi, koska sit voitetaan aina AK. No okei, S-pari, blokkaako se enemmän AK:ta kuin tää meidän AK? 2x3-6 komboa ja 3x2. Sama verran näitä taitaa olla. Joo. Mutta joo. Kuitenkin kun vihun maksurangekin on semmonen, sanotaan, että ei mitään hirmu hyviä käsiä, niin suurta määrää, joten löysin vähän pienemmin tässä. Joo. Tämäkin on varmasti semmonen, niin kuin, mikä on toistunut aika paljon, että aika usein käytän tätä sizingia. Joo. Samantapaisia potenssia. Se on hyvä tietysti aina koittaa vähän miettiä, että mitä vihun rangessa on. Et se jos vihu tässä kippaa kymppiparin tai rouvapari edes, niin sittenhän meidän betistä tulee yhtäkkiä jo tosi huono, kun vihu kippaa lähes kaikki huonommat kädet. Joo. Yeah. Siinä meillä oli nelospöydässä tuplakutari ja vihulyö neljäsosa potin, niin en olisi kyllä turnia kipannut. En tiedä huomasitko, että meillä on tuplakutari, mutta tässä vihulyö neljäsosa potin me saadaan seiskalla ja jätkällä suora. En varmaan huomannut tota. Joo, että toi olisi hyvä spotti vaan jatkaa lyömistä sitten tota. Saadaan paljon ekuituvia vihulan käsiä, jotka maksaa flopin, mut kippaa turni, joten jatkaisin tuossa bettomista ja jos jostain syystä tsekkaisin, niin en noin pientä floppia bettiä vastaan kippaisi, kun saadaan suorat otsit maksaa tuossa melkein. Joo, ei todellakaan. Tai saadaankin, mutta joo. Se oli luultavasti vahinko, niin.
Siinä tapahtuu monessa pöydässä vähän, mutta ei mitään hieman mielenkiintoista. No siellä sitten nelospöydässä tulee tosi iso puristus. Jos nyt oikein näen, niin avattiin mini SP flättä ja toi lyö 6 euroa, eli 12 blindia toi big blindin kaveri. Joo. Yeah. Mitäs on mielipite tosta tilanteesta? No, ilman mitään riidejä siitä, että toi käyttää tuommoista sizingia aina, niin en kyllä saa sanoa. Tuntuu, että siellä on aika usein jässäkunkku. Tai sitten on tietenkin parempi iksi kuin meillä on. Mutta sitten siellä voi myös olla niin kuin kumminkin mitä tahansa muutakin. Sanotaan, että on vihurange voi olla hyvinkin laaja. Et ylipäätään tämmöiset spotit, missä button avaa ja small blind flättää, niin on hyviä paikkoja squeezata big blindille. Nyt tuolla small blindissa on tommonen maksimonni istumassa, joka tarkoittaa, että etenkin noin isolla saisilla, niin vihulla on usein valuekäsi. No, oikeastaan on vihun valuerange melkein minkälainen tahansa. Ikinä se ei tule ole tyyliin kurkot plus. Niin me ollaan ihan hyvissä toki tällä rouvaparilla. Mutta ihan hirveän mielekästä meillä ei ole eristää itsemme niin kuin sitä vihun valuerangea vastaan, koska se kuitenkin saattaa siitä osan kipata, kun me 4 petataan. Tai et ei aina stäkkäänny, jos vihulla on valuerangessa tässä vaikka 8 plus ja KG tai jotain muuta, niin se ei välttämättä sillä koko rangellaan stäkkäänny. Ja kun vihu käyttää vielä tommoista vähän isompaa sizingia, niin tää on semmoinen spotti, että se voi olettaa, että me ei välttämättä bluffattaisi ihan yhtä paljon. Joten mä ehkä tykkäisin tässä vaan flätätä. Mä luulen, että tässä tilanteessa, missä jos vihu menee poikki meitä vastaan priin, niin se range tulee olemaan niin tiukka, että meidän ekuityerot on ei riittävän merkittäviä verrattuna siihen, että jos me maksetaan, niin toi maksimonni voi hyvin, tai ei toi maksimonni ole, mutta selvä paiste kuitenkin, niin se voi maksaa tuossa vielä jollain sen huonoilla käsillä ja päästään sitten pelaamaan laajoja rangeja vastaan positiosta hyvällä kädellä. Joo. Ja tota, Kale on kysynyt ihan hyvän kysymyksen, että halutaanko 4 petata mitään tuossa rouva kädessä, kun maksulla saadaan toi paisti usein mukaan. Tosi paljon bluffaisin tässä spotissa, mutta en ihan yhtä paljon tota sizingia vastaan. Ja tota, tota sizingia vastaan en varmaan 4 pettäisi oikeesti mitään käsiä. Jos vihu käyttäisi edes jotain niin kuin vähän järkevämpää sizingia, että 4,5-5 euroa, niin sit ottaisin valuerangeen niin kuin tyylin 10 plus ja AK:n ja sitten pitäisin bluffirangeen myös. Mutta nyt kun Kale on kysynyt, niin toi voi olla tosiaan semmoinen spotti, että en haluaisi 4 petata tässä spotissa oikeastaan millään kädellä. Joo, kuulostaa ihan järkevän. Sitten ollaan tehty 4 bettiä. Mennään poikki. Toki sit jos on hyvä noissa flipeissä, niin sittenhän noihin menee ihan mielellä. Se on semmonen, että niitä niihinkin pitäisi käyttää aikaa niitten harjoitteluun. Onko sulla pelit nyt mennyt tuolla 50:ssä miten, että onko tarkoitus jatkaa tuolla? No itse asiassa mä oon nyt ajatellut, että mä pidän aika lailla tämän loppukuukauden breikkiä. Mä ollaan loppuun työt nyt tota viimeinen päivä tää kuuta. Okei. Okay. Ja on tota
No ainakin lokakuu on ihan täysin vapaat. Niin tota, ja on muuttohommat sitten heti ensi kuun alusta. Joo joo. Niin sitten kyllä ehtii grindailla niin paljon vaan kuin jaksaa. No se on tietysti kannattaa, ne on tietysti valitettavia aina, jos ei omasta tahosta lopu noi työt, vaan nimenomaan työnantaja päättää, että ei tarvii enää tätä tulla, niin se on tietysti hyvä, jos pystyy sitten käyttämään sen ajan tehokkaasti ja grindata, jos sitä kautta on mahdollista saada tuloja. Joo, se ei tossa niin kuin työnantajan kanssa on erittäin hyvät välit, että se on ihan, ollaan sovittu jo aikoja sitten, että lopetan ennen lokakuuta tai niin kuin syyskuussa lopetan okay. Duunit kokonaan, että vaihan työpaikkaa talveksi. Mulla on vähän sellainen puoli vuotta toista hommaa ja puoli vuotta toista, niin siinä ehtii sitten, kun ei pidä niissä, niin kuin työaikana ei pidä lomia, niin ehtii sitten tuossa välissä pitää okay. Sen verran, että saa ladattua pattereita vai? No se on ihan kuulostaa kyllä. Paljon lohdullisemmalta kuin monen muun työtilanne tällä hetkellä, että on tavallaan sopimusasia. Joo, toi on kyllä toiminut itselle erittäin hyvin. Tällä hetkellä vaan ei tunnu oikein lomakelit olevat ainakin tuolta. Täällä Etelä-Suomessa on ihan sairaan kylmä ja Keski-Suomessa taisi tulla luntakin jo. Joo niin, oli näköjään tullut. Ei tänne ollut vielä. Siinä hyvin paljon samaa mieltä näistä päätöksistä, lähinnä avauksia ja kippejä preflop. Siinä sitten tota kohdataan kolme petti vitospöydässä. Ja tuota osaat varmaan etsiä tuosta hudista, että paljonko vihon kolme vettä on näistä positioista ja mitä sitä vastaan haluat tehdä sitten. No mä en näe sitä positiokohtaista kolme pettiä enää tästä. Joo, onko sulla ne poppapeissa kuitenkin käytetty? Joo, poppapeissa on. Sieltä katon yleensä. Se on oikein hyvä. No mikä olisi sun yleisin päätös tällä kädellä sitten? Varmaan aika usein ehkä on neljä pettaamassa tätä. Mutta sitten taas sekin, että en ole niinku perehtynyt hirveästi, että onko se nyt järkevää loppunsa. Mikä sulla olisi sitten neljä petin jälkeen se vaihtoehto? Mä luulen, että mä oon aika usein sitten foldannut. Aika harvoin mä tällä kädellä oon ottanut maksuja. Sitä mä oon nyt miettinyt tässä just noita, että millä käsillä mun pitäisi oikeasti flätätä kolme pettejä vastaan. Tota, toi voi olla hyvä neljä petti käsi, mutta yleensä ne spotit, missä tää käsi on voitollinen neljä petti, niin sitten on tilanne, että tota vihu kippaa ihan liikaa neljä pettiä, että kolme vetää paljon ja sitten kippaa neljä pettiin paljon, että niissäkin usein maksaminen on parasta ja kannattaa ottaa muita käsiä neljä pettirangia, että tota mä useimmiten näistä positioista vaan maksaisin. Tää käsi, tää on suittari Broadway, niin tää pelaa erittäin hyvin post flop. Ja yeah. Näistä positioista kuitenkin vihurange on usein niin laaja. Ja oli se sitten niinku hyvin usein se on vielä mieluummin polarisoitunut kuin lineaarinen, joten mä mieluusti pelaisin näin hyvin postfloppia kädellä. Postfloppia pelaavalla kädellä niin pelaisin, näkisin floppeja, joten maksun ottaisin tässä useammin. Et sitten mieluummin tietysti neljä pettaamista tukee nämä blokkerit ja se, että jos vihusit kippaa niihin liikaa esimerkiksi, niin ne on hyviä syitä, mutta
niihin voi sitten ottaa vaikka niitä offarikäsiä tai jotain vähän huonommin post flop pelaavia käsiä. Et tällä kädellä maksaisin useimmiten. Joo. Eli niin kuin yleisestikin ottaen varmaan kannattaisi flättää noita suitti Broadway-käsiin. Se on tietysti vähän vihu riippuvaista, mutta itse useimmin maksan näissä spoteissa noita suittari Broadway-käsiä kyllä. Ja sitten varmaan offarit pystyy ainakin kääntämään 4-bet-bluffiksi. No joo, joku KJ-offari, niin siinä sitten katsoisi, että jos vihu 3 bettaa tosi paljon, että vaikka mitä se nyt voisi olla, 20-30 pinnaa, mitä nyt isoimmillaan näkee noista positioista, niin niissä ne on ihan hyvin niissäkin spoteissa sitten maksaa, mutta useimmin niillä sitten 4 pettaisin tai kippaisin, koska joku kurkokymppi offari ja kurkojatka suittain ero postflop pelattavuudessa niin on kuitenkin ihan merkittävä. Joo. Että siinäkin noissakin spoteissa kuitenkin sitä kättä tärkeämpi on se, että mitä vihu tekee sitä 4 bettiä vastaan. Että jos vihu kippaa 4 bettiä niin paljon, että kurko kymppi offari on voitollinen 4 betti, niin todennäköisesti 8-4 offarikin on voitollinen 4 betti. Niin. Siinä taas ollaan ykköspöydässä kolmosparilla flätätty small blind vastaan button, ja siitä ideasta en kyllä ihan hirveästi tykkää. Tykkää taas, ellei joko avaaja tai big blind ole selvästi paisti. Tässä nyt ei näy mitään selkeää syytä flätille, niin sit mieluummin 3 pettaisin tai kippaisin, vähän riippuen vihusta. Yeah. Siinä big blindi sitten puristaa ja toivottavasti ollaan vaan kipattu. Kyllä mä uskon. Varmaan oikein näki maksamassa. Tosi paljon näki itse asiassa tällä sivustolla semmoista, että regut sekoilee silleen, että ne ensin flättää tosta välistä ja sitten ne päättääkin 4 betata. Ja tosi usein sieltä sitten kääntyy just jotain tommosia niinku pareja, mikä tuntui kyllä niinku tosi hupsulta tavalta pelata niitä. Se, joko noista positioista sai, tai sitten vaikka positiostakin, niin oli kyllä ihan koomista. Et en tiedä, mikä tuolla 2-4-H-pokerilla saa semmonen, varmaan toi softa saa jotenkin indusoi tekemään tommosia. Joo. Siellä on erinäisiä päätöksiä, vähän vaikea ottaa kaikkiin kiinni, kun menee osa ohi, että mitä on tapahtunut aiemmilla striiteillä, mutta otetaan nyt välillä aina joistain käsistä kiinni. Ja siinä kutospöydässä avaisi ehdottomasti, siellä on dedi, ja niin oot avannutkin, kävi vaan käsi kippinapilla, niin meinasi huolettua, mutta kakkospöydässä avattiin KG, taas tommonen 4 vei, niin en hirveesti tykkää bluffina c-bettailla, niin toi on ihan fine checkki. Vitospöydässä sitten
on mahdollista, että toi menee hyväksi value 3 petiksi, on mahdollista, että se menee huonoksi. Että tärkeitä asioita on se, että paljon vihua avaa buttonilta ja mitä se tekee 3 pitteen vastaan. Kakkospöydässä vihu lyö puolpottia, meillä on kärkinappi ja gutari, niin hiiri ainakin kävi maksunapilla, niin vaikuttaisi ihan hyvältä paikalta maksaa. Meni kuitenkin kippiin, ootko samaa mieltä vielä? No en kyllä olisi kippaamassa tuota varmaan nyt. Taisin maksua ja jos joku lähtee riehuun täältä, niin sitten varmasti foldaisi. Joo, toi on kuitenkin spotti, että meillä on, kun vihu lyö vaan puoli pottia, niin meillä on usein paras käsi. Sitten kun sit jos ei ole, niin meillä on jonkun verran autteja aina. No KJ:tä vasta ollaan aika huonoissa, mutta ne on aika harvinaisia, kun vihu vielä lyö tolleen tosi pienesti, että tota, toi kyllä vaikuttaisi ihan houkuttavalta paikalta maksaa yhdesti ja sit välillä kipata riveri tai vähän niinku tilanteen mukaan, mutta en kyllä noin pieneen lyöntiin olisi kippaamassa. Joo. Toi on vaan, tai tulee ainakin itselle monesti tälleen tilanne, missä ollaan just multivee ja sitten ollaan vähän täällä välissä. Niin se on niin usein kumminkin se, että jos ottaa maksun, niin täältä lähtee joku sitten riehumaan perästä vielä. Joo, no mä sanoisin, että harvoin ehkä riehumaan ja harvoin etenkään bluffina, että tossa kun floppi menee sökkönä ja sitten turniin tulee tommonen, niin jos ne reissaa liidaa ja plus flättiä, niin siellä harvoin on mitään sitten ilmaa kuitenkaan, että niissä voi, ja mä luulen, että vihut pelaa noissa kuitenkin suht rehellisesti. Yeah. Kale on kysyä 4V-potissa, ihan mielellään pidä olla käreestä. Että jos river plankottaa ja vihu jatkaa, niin ollaanko maksamassa? No tota, sanoisin, että kun vihu lyö tuossa puolpottia turnilla pöytään, missä on tyyliin maksimaalinen määrä vetoja, niin jos nyt vihu ei halua lyö mitenkään ihan valtavasti riverillä, niin että jos se löysi vaikka puolpottiin johonkin riverin plankkoon, vaikka parittavan neloseen tai johonkin muuhun, niin kyllä mä aika usein olisin sitten maksamassa. Mutta sit jos vihu haluukin potittaa jonkun kortin riverillä, niin en maksaisi aina, mutta aika usein päädyn riverillä myös, jos menee huppina riverille ja vihu haluu lyö, niin usein sitten päädyn myös maksaa siellä. Mutta aika usein niissä sitten vihu myös päätyy sököttämään, koska meillä on aika vaikea olla ilma siinä ja muuta. No ei, varmaan on meillä tietysti vetoja. Joo, sano vaan. Niin, varmaan ajattelin tässä niin tota, myös sitä, että toi kongi ei välttämättä ole niin kuin meille kumminkaan autti kortti. Tai ei niin kuin hyvin harvoin. Kongi ei varmaan ole, mutta sitten meillä on kutari tietysti ja niin, välillä paras käsi, niin en mä silti puolikkaisen pottin kippaisi. Mutta jos vihu lyö tuossa potillisen alle 4V, niin sit saattaisi vaan kipata kipa. En tiedä ihan KQ:ta, mutta aika paljon käsiä kuitenkin. Joo. Ilman historiaa niin ei olisi kovin hauskaa. No sit sieltä tulee just se kongi. Mä sanoisin, että tuolla cutoffilla on aika usein suora. Ja nyt kun se pettää verin, niin lähes aina. Kovasti se vaan aika rientää ja kello lähenee tasaan. Katsotaan tästä muutama minuutti vielä. 5 minuuttia vaikka tätä videota ja otetaan semmoinen loppuun semmoinen yhteenveto. Joo. Kutospöydässä 3 petattiin. Ilmeisesti
jonkin position avaajaa, luultavasti Kattofin tai Buttonin. Kattofin tai Buttonin ja sitten toi... vai menikö silleen, että avattiin blind vastaan blind? Otappas vähän taas. Mun mielestä se oli silleen. Eiku joo. Joo. Kolme pelattiin Kattofin vastaan ja tuolta tuli maksu kylmänä. Sit oot jättänyt C-betin tekemättä, ootko samaa mieltä? Yhä tän viikko sitten. Oikein tuohon pöytään juuri mitään mieltä tälläkään hetkellä. Tavallaan niinku, tavallaan tekis mieli lyödä C-betti, mutta sitten taas itse ainakin ajattelisin, että se check foldi nyt ei oo ihan hirveä tilanne tässä. Tää on, sanotaan, että tää on paljon vaikeampi spotti. Eräitä asioita on helppo sanoa vaan niinku lähes varmaksi, että jos vihu maksaa kylmänä kolme betin, niin siellä on lähes mahdoton olla täyttä ilmaa. Että siis on niitäkin tietysti, jotka ottaa niinku vaikka 86 suittarilla kylmänä kolme vettä kiinni, niin niitäkin on, mutta ilman historiaa, niin sillä, että olettaa, että vihun range on tyyliin kympit jätkät tyyppisiä taskupärejä ja AG-ta, AK-ta, niin pääsee aika pitkälle. Joten ihan sen takia näissä, missä vihut maksaa kylmänä noita, niin mä aika usein oon vaan check foldaamassa. Vielä kun tää on semmoinen tekstuuri, että tossa on toi kurko, mikä on somewhat merkittävä osa vihun rangee, ja vielä kaksi pientä korttia, että ne kympit ja jätkät on second pair tohon, niin jos vihun range on rakentunut yhtään silleen kuin monilla näissä spoteissa, missä ne maksaa kylmänä on, niin yhteen bettiin ei välttämättä saa hirveästi kippeä, ja sit kun monilla on vielä niin kuin vaikka AK tai KG tai jopa S:t rangessa, niin en halua tässä spotissa ilman riidejä lähteä lyömään useampaa pippua, joten luultavasti vaan check foldaisin tän. Joo. Yeah. Vihu lyökin siinä vähän yli puoli pottia ja... Peini kysyi, että mitäs jos ristivitona olisi herttavitona ja meillä olisi takaoven värinveto kautta suoranveto. No sanoisin, että noissa neljä bet-poteissa ei niin merkittävä. Tai noissa, missä kolme vihu maksaa kylmänä kolkin, niin ei niin merkittävä osa tekijä, että ilman historiaa lähtisi lyömään. Katsotaan siitä vielä joku tilanne. Siis joo. Alkaa olla... Otetaan vaikka yksi tilanne loppuun, jos saadaan nopeasti tästä joku hyvä. Siinä 86 suittarilla päädyttiin foldaamaan, mikä olisi ehkä se viimeinen päätös kutospöössä, minkä olisin tehnyt, että tosta voisi limpata perästä tai tosta voisi eristää paistin. Yeah. Reissaamalla vaikka 3x. Että, mut, no vaikka pihulla on vaan 30 pp:tä, niin silti olettaisi, okay, että pelaan ihan hyvin sitä vastaan post flop. Yeah. Joo. Tykkään käyttää aika laajaa rangea noita vastaan, että vähintään limppi. Just suuri tekijä varmaan on ollut se, että tällä on niin pieni stäkki, että ei voida voittaa siltä ihan hirveästi tuolla kädellä kumminkaan.
Joo, Tai on niin se olettaisin tietysti sitten vähän täältä rajoittunut. monesti, joku lähtee monesti vielä sitten eristelemään tuolta Blindelta. Se on ihan totta, mutta ylipäätään noita ihan paisteja vastaan tykkäisin niin kerran laajaa rangea pitää, että toi 86 suittari kyllä sinne mahtuisi jossain muodossa. Joo. Saataisko me joku hyvä siihen vielä? Otetaan vaikka kolmospöytä viimeiseksi potiksi. Button avaa minit ja ollaan BB:llä. Ainakin hiiri käy kipillä. Ootko samaa mieltä? Vai mitä lähtisit nyt tekee? Silloin tällöin jotain maksua ja silloin tällöin kolmetta. Et kuitenkaan kippaa min reissun tässä. En kyllä kovin usein. Joo, se on ihan hienoa, että itsekin. Jos vihu kippaa liikaa kolme betteihin, niin sitten kolme bettaisin, mutta maksu on ihan hyvä tapa pelata tää käsi. Min reissua vastaan. Sitten tulee tommonen C-betti. Tähän. Mitäs sitten? Tähän check-race olisi kyllä mieluusti, jos tää olisi C-petannut paljon aikaisemmin, mutta jos se ei petannut kertaakaan. Mä luulen, että mä niin. Sano vaan. Luulen, että on vaan check foldannut, veikkaisin. Mä kyllä jos vihu avaa riittävästi napilta, niin mä kyllä check-koolaisin ton vähintään. Niin kun jos vihu avaa tyyli puolet käsistä napilta, niin check-koolaisin. Kale on ihan totta, että toi on pelannut tiukasti, mutta toki otan tää vaan toi 30 kättä, että siitä nyt en välttämättä liikaa ottaisi johtopäätöksiä. Vihu lyö aika pienesti ja meillä on takaven väri ja suoran vedot ja kaikkea muuta, niin kyllä mä nyt vähintään check-koolaisin. Ja sit jos vihu sebettais tai kippais, niinku, kippais liikaa check-reissuihin, niin check-reissulle olisi paljon perusteita ja muuta, että mutta tykkäsin kyllä etenkin laajaa rangea vastaan, niin en tykkäis kipata pientä petsiä vastaan. Mä oon näköjään lähtenyt, tai ainakin suunnitellut. Joo. Mutta kolme menee vähän liian pieneksi, että joo. Vihu saattaa tulla liian uteliaaksi jollain kakkosella nyt jopa, tai jollain niinku, mitä se nyt voisi kipata sitten välillä. Ei nyt varmaan suurta eroa. Ehkä 3,5 käyttäisi itse, mutta joo, kyllä mäkin on tossa 3,5 tällä hetkellä. Ei oo suurta eroa missään nimessä. Voi olla, et ei oo edes virhe. Hyvä. Yes. Otetaan siihen päätös tälle sessiolle. Onko sulla mitään kysymyksiä, kommentteja itsellä tästä? No hyvä settihän tää oli. Sai aika paljon niinku ideoita noihin laineihin ja huomasi itsekin, että mitä niinku voi tehdä toisin. En ole aikaisemmin valmennuksia ottanut ja sille niin sitä ei oikein kukaan ikään omaa peliä sanonut. Että aina on itse etsinyt netistä videoita katsellut ja lueskellut artikkeleita ja tälleen näin. Se on kyllä hienoa, että oot. Toi kuitenkin täytyy sanoa, että vaikka siellä oli yksittäisiä käsiä, missä oli mahdollisesti korjattavaa ja oltiin jostain asioista eri mieltä, niin siellä oli kyllä paljon paljon semmoista, että oltiin samaa mieltä. Tai on, niin kuin, että mun silmään oikein hyviä ratkaisuja monesti, että ja mitä nyt on nyt viime aikoina kattonut sieltä niin kuin sanoin käsianalyysi alueelta, että ajatusprosessit tuntuu usein loogisilta, niin hyvin, hyvin pitkälle oot omin avuin päässyt. Ja toivottavasti nyt jotain hyötyä oli. Että omasta puolesta kiitos, että lähit tai riitti rohkeus tulla tähän julkisesti koko kansa eteen katsottavaksi. Ja siellä voisi olla viimeiset hetket kommenteille chatissa. Ei siinä. Suosittelen ehdottomasti, että siellä nyt mitä semmosia yksittäisiä
yksittäisten spottien lisäksi niin ei ollut mitään semmoista selkeää teemaa, että ehkä niitä small blindin flatteja vähentäisin, mutta niitäkin näkyy vaan muutama ja yhdessä oli ainakin selvä peruste sille, looginen peruste, että se flatti on varmaan parempi kuin kolme betti ja muuta, että yhtään semmoista isoa selvää virhettä, että oltais muun muassa niinku c-betattu liikaa tai muuta, niin ei, tai että pelattais ihan liian tiukkaa jostain spoteista, niin ei löytynyt, että jos isoimmat virheet on luokkaa kolmosparin flatti tai sen nelosparin bettaaminen siinä flopilla, missä päädyttiin saman vihulta riverillä merkkään, niin eipä siitä hirveästi voi huutia antaa. Että kyllä se oikein hyvältä vaikuttaa ja suosittelen kyllä jatkamaan ton pelin pelaamista, niin eiköhän se hyvin tuu menemään jatkossakin. Joo, nyt lokakuussa olisi ainakin tarkoitus painaa käsiä sisään niin paljon kuin ehtii. Joo, jos sulla on jotain loppuun vielä semmosia sanoja, niin nyt olisi hyvä hetki niille. No, näinpä tässä mitään muuta kuin kiitoksia sulle ja kiitoksia Arni Metsälle ja koko Pokerimanialle tästä mahdollisuudesta. Sieltä ei paras vitsi titteli ei nyt osaa tämän perusteella myöntää, että sieltä nyt ei hirveän hauskaa kommentteja tullut, mutta muuten oli hyvää strategiakeskustelua Kaleonilta ja siellä oli monta aktiivista chattaa, niin hienoa, että löytyi niin kuin vaihtoehtoisia linjoja mietittäväksi. Kiitoksia tästä ja katsellaan seuraavien valmennuksien merkeissä. Moi. Yes, kiitos, moi.